Post-it-laput, taittuneet ja revenneet kulmat sekä tyhjät sivut ovat tyypillisimpiä digitoinnin hidasteita. Dalai-hankkeessa kehitetty tekoälyn perustuva arkiivipalvelu havaitsee digitoinnissa syntyneet virheet, osaa tunnistaa kirjoitustyypin sekä muodostaa metatietoja nimien tai päivämäärien perusteella. No, meillä on säilytyksessä tällä hetkellä 35 hyllykilometriä aineistoa. Ja vuositasolla tulee sanotaan 500 hyllymetrin, ehkä molemmin puolin. Käytännössä se on pitkälti käsityötä. Oli sitten kysymys perinteisestä järjestämis- ja luettelointityöstä tai myöskin digitoinnista yhtä lailla. Eli niittejä pois, klemmareita pois, ojotaan sivuja. Ja sitten kun kysymys on sidos, niin jos se voidaan tehdä irtopapereiksi, leikata, niin sekin vaihe vielä on mukana. Työtä riittää, mutta käsiä tarvittaisiin lisää. No, arkistojen kätköistä tietysti löytyy meidän asiakirjallista kulttuuriperintöä 1300-luvulta alkaen nykypäivään asti. Me ollaan massadigitoitu tähän mennessä noin 6 kilometriä ja sitten aloitetaan tänä vuonna pilotoimaan sitä hävittämistä. No, haasteenahan on tietysti se, että aineistoa, siis digitoitavaa aineistoa on paljon. Se pitää löytää se mahdollisimman tehokas tapa digitoida. Tässä Dalai-hankkeessa kehitetään tällaisia koneoppivia komponentteja, työkaluja niin kuin digitoitun aineiston, asiakirja-aineiston käsittelyyn. Eli sieltä etsitään erilaisia tällaisia virhe-elementtejä ja toisaalta sitten myös sisältöä pyritään tulkitsemaan automaattisesti tekoälyä ja koneoppimista hyödyntäen. Meillä on tällainen arkiivikäyttöliittymä, joka on kehitetty ihan sitä silmällä pitäen, että se olisi sellainen helppo tapa ja alusta niin kuin hyödyntää ja testata näitä eri työkaluja. Sinne voi tosiaan ihan vapaasti verkossa mennä ja tutustua ja testata omilla aineistoilla, että miten nämä komponentit toimii. Meillä löytyy täällä GitHub-alustalla nämä kaikki koodit ja mallit ja ne saa sieltä vapaasti ladata ja niitä voi sitten kehittää eteenpäin myös omaa käyttötarkoitusta silmällä pitäen. No, hyödyt on tietysti, että tätä prosessia pystytään automatisoimaan ja tekemään tehokkaammin. Ja silloin vapautuu resursseja joko sitten, että voidaan digitoida enempi tai tehdä jotain muuta, esimerkiksi sitä manuaalista työtä. Aina pitää kuitenkin sen ihmisen olla, eli tekoäly ei korvaa täysin sitä ihmisen tuotosta, mutta se antaa sulle paljon apuja. Esimerkiksi just nämä tyhjien tunnistaminen, nykyajan vitsaus, post-it-laput. Tutkimukseen sieltähän saadaan niin tekoälyn avulla esimerkiksi semmoisia fasetteja, eli käyttöliittymiin hakuavaimia. Toivotaan myös, että sitten eri organisaatiot löytää nämä näiden eri alustojen kautta ja ottaa niitä käyttöön ja myös sitten niin kuin kehittää niistä paremmin omiin tarkoituksiinsa sopivia. Nämä on kaikki tosiaan sillä tavalla avoimia sekä koodi että sitten nämä alustat. Että tietysti ihanteellisesti niin näitä sitten niin kuin pystyttäisiin hyödyntämään ja näiden hyöty löydettäisiin monilla tahoilla ja niitä voitaisiin sitten tosiaan kehittää eri suuntiin myös jatkossa. Arkiivipalvelu on vapaasti kaikkien hyödynnettävissä. Komponenteista on erityisesti hyötyä muistiorganisaatioille, kuten arkistoille, museoille ja kirjastoille, mutta myös yrityksille, jotka kehittävät digitointiin ja digitaalisten aineistojen käsittelyyn liittyviä palveluita. Tervetuloa tutustumaan!